Mä ajattelin lähteä käymään Hanna haudalla. Haluaisitko lähteä mukaan? Siis nyt vai? Niin. Okei, mä haluan vaan mun laukun. Sehän on hyvä ajatus. Se tekee meille kaikille oikein hyvää. Meinaat sä, että sä lähtisit mukaan vai? Totta kai. Onhan mä ollut siellä ennenkin Sofian kanssa. No nyt et tuu kuitenkaan. Ja miksi en? Koska mä en jaksa tollaista tekopyhyyttä. Mitäs meidän Hanna? Sä oot taas ratkennut. Piti ottaa ryppy murheeseen, kun oma poika haukku tekopyhäksi. Kyllä niitä syitä varmasti löytyy. Arvaa, että Sofias tuntuu, kun se näkee sut taas tossa kunnossa. Onneksi se sentään lähti kaupungille vielä. Paraskin puhumaan. Sun ryppäämisestä takia Sofia tänne mun hoteisiin joutui. No hoida sit hommas. Ai, että sä pääsit ryppää vai? Okei, mulla voi olla alkoholiongelma, mutta ainakin mulla tarpeeksi selkärankaa olla Sofian nähden selvinpäin. Sehän nähdään. Et sä muka usko, että mä pystyn siihen? Kuuleeko se nyt ei sattumoisi ole uskon asia? Olet äitisi poika. Loppujen lopuksi, kun me ei voida teille yhtään mitään. Moi Roomeo. Maija. Moi. Mitä kuuluu? Tultiin ostaa Maijalle vähän näkkäriä. Kenellä on bileet? Ei, kun mä ajattelin vaan vie jotain hyvää syötävää mummille ja isälle tänään. Eli tilanne on paranemaan päin. Ne lupas, ettei ne enää juo. Hyvä. Mä oon tosi tyytyväinen sun puolesta. Mutta on kaikki sun ansio. Miten niin? No kun sä sanoit, ettei kannata luovuttaa. No, kyllä sä olisit sen itekin keksiä. En ois. Ehtisit käydä vielä kahvilla ennen kuin me turruttaa perheestä tuohon roskaruokaan? No joo, no eiköhän ne siellä vielä hetken pärjää ilman mua. Onks te juotavaa vielä? Joo, oota. Oi, sori. Kato nyt. Moi! Sofia tuli. Sori, mulla vähän kesti kumpua. Hei. Oliks ihan pakko? Mun mielestä se on tänään aika viisaasti. Tällaisia me ollaan. Eikä sillä oikein mitään voi. Seltää. Hei, Sofia, anna tänne se, kun sun ei tarvitse meidän liemiin sekaantua. Sä itse sanoit, että kaikki salinit on juoppoja, minkä mä kohtalollani voin. Hei, Aleksi sanoi jotakin nyt. Hei, Sofia, kuuntele mun mies, Jouko. Miten vaan? Tänne mä ainakaan selvinpäin jää. Minne sä meet? Johonkin, mistä saa viinaa. Älä Sofia mene. Mitäs me kaadetaan sullekin? Aleksi! Parempi kai, että se kotona ryyppää kuin jossain kadulla. Hälkyn. Salineille. Jukka taiteilija. Ei, nyt höpynnät seis. Viina on ihan koppu. Aha, kuka lähtee? Mä oon alaikäinen. No sitten se on Maaret tai sinä. Hei, minulla on piilossa yksi pieni viskipullo, kelpaako? Aina kelpaa. Uuteen nousuun. Mä tiesin, että Maaretin kätköihin voi luottaa. Tiedätkö, silloin kun mä oon asunut kotona, niin silloin oli niitä jo silloin. Löytyykö sieltä sitä napsua? Ei löytynyt. Mä muistin väärin. Särkeeks päätä? Ihan hemmetisti. Mä oon sille särkylääkkeä. Ja itselleni myös. Hei. Mitä hemmettiä me oikein tehdään tässä? Parannetaan krapulaa. Tuoks mä sulle? Hei. Nyt se on loppu. Istu. Siis nyt tästä on tultava loppu. Mistä? Meidän pitäisi olla esimerkkinä Sofialle. Ja mitä me oikein tehdään? Me annetaan sille viinaa. Ite mä sitä pyysin. Sofia on mun tytär ja mä toivoisin, että sä et kritisois mun ratkaisuja. Siis mitä ratkaisuja? Mitä säkin oikein ratkaisit? Mä oikein näin, kuinka Sofia veti viimeisen pisaran pullon pohjasta. No itehän sä sen pullon avasit. No hyvä on, se oli väärin.
Mut nyt se on loppu. Sinähän et mua määrää. Hei! Mä raahaan vaikka koko perheen katkaisu, vaikka väkisin. Nyt me ei kyllä enää tuolta